kohtuullisen isot panokset on kyseessä. Pakko ehtiä siihen koneeseen, jos on jotain Suomeen päästä. Amerikan leiri sen kun jatkuu täällä Flagstaffissa ja voisi sanoa, että leirin jälkimmäinen puolisko on alkanut. Jos et ole nähnyt leirin ensimmäistä puoliskoa, niin käy katsomassa edellinen vlogi. Tää treenipäivä alkaa nyt tähän kauniiseen auringonpaisteeseen 150 metrin vedoilla, niin tervetuloa vlogiin. Joo, ihan hyvä treeni. Vahvan tuntuista juoksu ja vauhdit oli silleen kohdillaan, mutta kyllä muuten sai haukkoa happea tässä, vaikka ei ollut ton pidempiä vetoja. Sitähän se on, kun täällä ollaan vuoristossa. Mä oon tänään vähän erakkonen näiden mun treenien suhteen tohon muuhun ryhmään verrattuna, kun aamulla kaikki muut tuli tänne tielle tekemään VK:n ja nyt ne meni sitten iltapäivällä tonne radalle, missä mä olin sitten aamupäivällä ja nyt mä tuun sitten iltapäivällä tekemään VK tänne. Eli mulla tosiaan toi 150 nopeuskestävyystreeni niin vähän sekoitti ton rytmin silleen, että vähän erilaista kuin muilla. Aamupäivällä vedettiin nyt tuttu 2 kertaa 200 metriä tuolla mäessä ja nyt sitten lähdetään vähän maisemareissulle tonne Sedonaan juokseen iltapäivän lenkki. On tää vaan kyllä hieno paikka, että voin kyllä suositella, jos täällä suunnalla liikkuu, niin kannattaa Sedonassa pyörähtää. Kerro vlogille jotain. Jaa, no. Menetään ainakin top 10 näistä hienoimmista lenkkipaikoista. Ja Viitaniemen ranta on toisaalta, on sekin aika hieno, mutta... Viitaniemen Monttu, Kettomasa, KPC. KPC. Se oli nyt äidillä sitten aika lähteä kotiin päin, eli meillä on täällä vielä noin 1,5 viikkoa jäljellä täällä vielä leiriin. Oli silleen ihan mielenkiintoista kyllä, nyt kun oli ihan oma valmentaja sitten paikalla täällä leirillä, kun yleensä täällä on ollut tosiaan vain niin liiton valmentaja paikalla. Meillähän niin kaikilla on niin omat valmentajat, että sitten se valmentaja, joka täällä on vaan paikalla, niin toimii vähän niin semmoisena yleisenä huoltotyyppinä ja auttaa noissa treeneissä ja auttaa vähän niin treenien organisoinnissa vähän kyselee silleen, että mitä kenelläkin on, mutta kuitenkin niin että kaikki mitä sitten loppujen lopuksi tehdään, niin tulee sitten sitä omalta valmentajalta, että nyt tuli sitten silleen ihan hauska, kun tuli tommonen tilaisuus, että äitikin pääsi tänne lähtemään sitten pariksi viikoksi tänne Flagstaffiin. Tänään mulla
mulla on ollut täys lepopäivä, eli ei yhtäkään treeniä. Se on tälleen leirillä ollessa varsinkin aika harvinaista. Sitten Suomessa noin normaalisti se on silleen kerran 3 viikkoon tulee niin kuin täysi lepopäivä. Lähdin kuitenkin käymään pienellä kävelyllä. Ja tähän kohti ehkä on ihan hyvä sanoa tosiaan se, että harjoittelu niin kuin ei muodostu siitä, että joka päivä vedettäisiin kovaa treeniä, vaan määrällisesti kuitenkin kaikkein eniten tulee sitä matalatehosta aerobista juoksemista, millä niin kuin tasapainotetaan sitä tekemistä sitten niiden kovien treenien väleissä. Eli tavallaan vaikka ei olisi täysin lepopäivä, niin silti sen päivän kuormitus voi olla aika matala, kun tehdään vaan sitä semmoista matalatehosta juoksemista. Mutta tähän kohti nyt ajateltiin silleen, että voi olla palautumisen kannalta lopulta sitten paras, kun pitää vaan täyden lepopäivän. Kutetaan kovilla alustoilla rankaa. Tällä tehdään tilaa ja sitten kun tulee tilaa, niin hermotusta niin jalkojen, takareisiin, kokkeisiin, akillesjänteisiin, kaikkiin lihaksiin, mitä tuolta lannerangasta pystyy hermot hermottamaan, niin avaa noita kanavia ja tulee sellainen kevyt, hyvä fiilis lannerangasta. Tuntuuko, että se lennää? Joo. Luvassa olisi VK tonne ja vähän on tuulinen keli, et siinä mielessä ei mikään ihan optimaalinen keli tehdä treeniä, vaikka kivan lämmin on kyllä. Se on treeni tehty. Koko miehistöltä onnistunutta tekemistä sieltä. Täällä oli sitten tonnin letka. Kaikki veti tonneja, mutta jokainen veti erikseen. No onneksi siinä oli ruotsalaiset, niin te saitte syntää vähän kaveria siihen sitten. Kiva ilta-aurinko siinä paisteli, että keli oli kyllä hieno, vaikka olikin ärsyttävän tuulinen. Mutta Paikka jopa romanttinen keli. Kyllä. Kellertävä aurinko, vähän porasi vivahteli jopa punaiseen päin. Ja pitkiä varjoja. Ja kun Juhani Tamminen sanoi, että tukka taakse ja astu tuuleen, niin se oli tämä reeni salaisuus. Pizza time. Varattiin ajat parturiin ja no, Pentti tuli mukaan kanssa, mutta sille ei ole vielä varattu aikaa, mutta jos me saataisiin sillekin joku leikkaus hoidettua. Täällä on se hyvä puoli, että puhutaan enemmän tai vähemmän samaa kieltä. Ja muistan, että kerran kävin ennen Doha MM ja kävin Turkissa parturissa Turkin valmistautumisleirillä. Ei löytynyt samaa kieltä, niin hetken siinä torkahin, niin oli jumalauta semmonen all-backsoni, vihreitä geeliä, tukka täynnä ja oikeennäköistä hoitoainetta. Niin hienoja kuvia löytyy siitä, niitä ei tähän vlogiin kyllä tullut. No en tiedä, katsotaan vielä tässä, jos jostain kaivettaisiin tähän. No niin, saatiin Penakin penkkiin ja mietittiin vähän, että mitäköhän sitä pyytää, niin se oli just, osoitti vaan Topia, että laita samanlainen hänelle. Että. Se katsoi, että tuli niin hyvä, mutta en tiedä. Pena varmaan tulee ottaa sen -20 vuotta tähän, niin en tiedä huomaakohan Pirjo edes kentällä, että kuka mies se tulee. Se oli sitten leirin viimeisen
kovan treenin päivän vuoro, että me ollaan nyt lähdössä tuonne Cottonwoodiin 1000 metrin korkeuteen, eli laskeudutaan tuonne niinku alemmas. Eli ajatuksena on se, että kun nyt eletään täällä 2100 metrissä, niin sitten kun laskeudutaan sinne 1000 metriin, niin siellä on sitten paljon enemmän happea. Ja pystytään sitä kautta sitten tekemään hyvin se kova treeni sitten. Eli mulla on tänään 10 plus 5 kertaa 300 metriä. Täällä ollaan nyt Cottonwoodissa ja pikkusen on jo alkuverryttelyäkin tehtynä. Vähän vielä avausvetoja ja sun muuta liikkuvuutta, niin ennen kuin pääsee aloittamaan sarjaa. Täällä on ihan kiva, kun täällä on nyt muistakin maasta nyt sitten täällä löytyy tanskalaisia, australialaisia ja ruotsalaisia sitten kanssa niin kuin täällä samalla kentällä nyt treenaamassa. Pistetään kohta rokki soimaan ja treeni käyntiin. Eka sarja takana. Mikä fiilis? Oli kyllä hyvän tuntusta menoa, että laktaattikin pysyi just silleen kurissa, miten oli toiveena. Että kiva, että se vastasi sitä tunnetta toi laktaattikin ja siitä tietää, että nyt voi sitten hyvällä omalla tunnolla pikkusen puristaa lisää tuossa jälkimmäisessä sarjassa. Vaihdetaan piikkarit ja vauhti kiihtyy. Mulla oli sarjan toinen veto oli aika kova, niin se tuntui kyllä viimeisessä 3 vedossa sitten, että, mutta onnistui hyvin. Viimeinen oli nopein, ihan semmonen treeni. Ai saa. Sitten vielä iltapäivään 8 kilometrin lenkki ja vitsi kun veinaa väsyttää ton kovan treenin jälkeen, että eiköhän se vielä yhden kevyen lenkin jaksa tehdä. No niin, se on nyt sitten sellainen pelin nimi, että me pelataan tää meidän takapihan golfväylä ja ratkaistaan sillä, että ketkä siivoaa huomenna noin kämpä yleiset tilat. Kohtuullisen isot panokset on kyseessä ja se on silleen, että tämän porukan 2 huonointa on ne, joille tää lankeaa tää rangaistus sitten. Että kisan meillä aloittaa Topi Raitanen. Sinne se putoaa. Seuraavana Emil Helander. Oi! Hyvin rulli. Vähän matala, mutta lipun suunnassa. Vittu, mulla rupes paskat. Hieno. Hyvä lyönti. Terve! Oi! Hieno lyönti. Kyllä, kyllä. Se oli elämäni lyönti kyllä. Kyllä. Taku varma. Sieltä vasemmalta grillin vierestä on ennenkin tehty paareja. No niin, lähdetään palloille. Ihan nätisti kyllä rullailee sinne. Suunta on hyvä. Ja siitä... Sitten katsotaan mitä Jerry Films saa aikaan. Se on siinä. No ei se nyt ihan siinä ollut, mutta se oli hyvä. Ei. Mutta Ramin ensimmäinen paari. Kyllä.
Ei se ennen ole noin kalteva ollut kyllä. Sieltä. Alkaa näyttää vähän siivousvuorota tää. On se ei mitään painetta, mutta tässä on meillä baariputit. Niin. Sitä mä tässä vähän sanoin. Ei. Siivous olisi varma. On hyvä. On hyvän näköinen. Kyllä. Se on jo saatu. No niin. Pelin tulos on aika selvä, että minä ja Pena huomenna sitten siivoillaan. Doping-testaajat tuli käymään meillä kylässä. Muuten testaa vaan Topin, että mua ei tullut testaamaan tällä kertaa. Leirin viimeisetkin treenit tehty, mutta ennustaisin kuitenkin näin, että ei kuitenkaan leirin viimeiset juoksut tehty. Että meillä on aika tiukka etappi sitten Chicagossa, että meillä on ainoastaan 1,5 tuntia siellä aikaa ja mulla on itselläkin silleen huonoja kokemuksia Chicagon lentokentästä ja silleen monien kanssa, ketä on puhunut, niin niilläkin on ollut sitten huonoja kokemuksia Chicagon lentokentästä silleen, että tietää, että se 1,5 tuntia siellä on hyvinkin vähän aikaa, että meidän on siinä vähän niin kuin pakko ehtiä siihen koneeseen, jos meidän Suomeen päästä. Sitä ei päästä vielä 1 yö nauttimaan tästä yhteisestä pelistä. Viimeinen yö tuossa vierekkäin. Lähdetään huomiseen ja katsotaan miten meille käy. Painanut nenästä tuohon ikkunaan, kun sillä on tommonen jälki. Aika lailla. Okei, laskeuduttiin Chicagoon ja nyt meillä on sitten reilu tunti aikaa siihen, että meidän seuraava lennon boarding alkaa. Eli nähdään 7 miten päästään seuraavaan terminaaliin. On hirveä kiire. Tuolta ne tulee ne muut yhtä kiireelliset. Päästiin koneeseen ja sanotaan nyt näin, että olin kyllä varautunut aika paljon pahempaan. Saatiin tieto, että meidän matkatavarat meneekin suoraan Helsinkiin asti. Et se niin kuin nopeutti tosi paljon. No ihan kiva, että joskus menee sitten näinkin päin. Nyt on sitten tämän harjoituskauden pitkät leirit tehty ja tuntuu kyllä, että menee jotenkin aika nopeasti tämä harjoituskausi tässä. Moni on kysynyt sitä, että milloin mun ensimmäinen kisa on, niin se on nyt sitten 21. päivä toukokuuta Karlsruhessa Saksassa. Me juoksen siellä 1500 metriä. Ja nyt tässä on sitten alkamassa vielä tiukka kilpailukauteen valmistava kausi tässä, että muutama viikko vedetään kovaa treeniä ja viritellään kroppaan semmonen kunnon kisavauhti sitten. Ja oli kyllä nyt toikin leiri tuolla Amerikassa, niin oli silleen onnistunut leiri, että välissä joutui pikkusen keventämään harjoitusohjelmaa, että huomasi, että oli pikkusen rasitusta kehossa, mutta siihen saatiin hyvin reagoitua ja kaiken kaikkiaan niin kuin noi treenit saatiin kyllä onnistuneesti vedettyä ja just niin kuin toi viimeinenkin ratatreeni siellä niin onnistui silleen hyvin, että jäi semmonen hyvä fiilis kyllä tuosta leiristä ja kiitoksia kun oot kattonut tämän vlogin, paina tykkäys, tilaa kanava, nähdään seuraavassa. Ja Topi sulaa tiukan paikan tulle. Meidän ammattipelaaja. Tätä ei tuu vlogille. Tää. Kaikki ne lyönyt mitä tässä on tullut, niin tämä nyt on se mikä siihen vlogille päättyy. Kyllä. Oitako? Ei, oita uusi kierro. Katsotaan nyt kierron loppuun ja mietitään sitten. No niin, ja kisan meillä aloittaa Topi Raitanen.